Edux. Kestävää laatua luonnon ehdoilla. Hyvä ja laadukas ovi syntyy monesta eri ominaisuudesta. Laadun mittareita ovat ovirakenteen lujuus, äänieristävyys, turvallisuus, lämmön eristävyyden U-arvo, pintakäsittelyn ympäristöystävällisyys, muotoilun aistikkuus ja persoonallisuus tai heloituksen toimivuus. Näillä kaikilla mittareilla valintasi on Edux. Eduxilla on markkinoiden energiatehokkain ovi. Edux-ovet valmistetaan Nivalassa yli 20 vuoden kokemuksella suomalaisesta puusta kotimaisena laatutyönä. Edux-tuotteet ovat yksilöllisen tyylikkäitä ja kestäviä. Jatkuva tuotekehitys ja tinkimätön laatu tekevät tuotteistamme ainutlaatuisia niin teknisiltä ominaisuuksiltaan kuin ulkonäöltään ja käytettävyydeltään. Myönnämme kaikille alumiinijäykestetyille ulko- ja parvekeoville 10 vuoden suorana pysymistakuun sekä 2 vuoden rakennetakuun. Edux ulko-ovi pitää lämpöä 3 kertaa tavallista ovea paremmin. Valmistamme ovet huolellisesti alusta loppuun käyttäen nykyaikaista CNC-tekniikkaa. Se mahdollistaa myös persoonallisten ovimallien toteuttamisen kohteeseen kuin kohteeseen. Edux-ovien valikoimasta löydät sopivan oven yhtä hyvin vanhaan kuin uuteenkin rakennukseen. Mieltymystesi mukaan valitset vain oven tyypin, värin ja lasiaukon. Mallit ovat saatavissa myös lasittomina umpiovina. Eduxilla on ennätyksellisen energiatehokkaita ovia. Ovet valmistetaan nykytekniikalla korkein laatuvaatimuksin luontoa kunnioittaen. Olemme muun muassa ottaneet käyttöön ensimmäisenä kotimaisena ovivalmistajana vesiohenteiset maalit kaikissa tuotteissamme. Edux-ovista ei erity haitallisia kaasuja sisäilmaan. Edux-ovien laatu näkyy jokaisessa yksityiskohdassa. Halutessasi voit saada ovesi haluamallasi värillä, uritettuna, kohokuvioituna tai alumiinipintaisena. Näin lisäät helposti kotisi omaperäisyyttä ja tyylikkyyttä. Edux-tuotteet ovat yksilöllisiä, tyylikkäitä ja kestäviä. Edux-ovet ovat tulosta pitkästä tuotekehityksestä. Sen laatu näkyy jokaisessa pienessäkin yksityiskohdassa. Edux-ovet ovat vankkoja, turvallisia ja tavallisiin puuoviin verrattuna elämättömiä. Edux-ovien rakenne kestää vaativat pohjoismaiset ilmasto-olosuhteet ja lämpötilojen rajutkin vaihtelut, sukupolvelta toiselle. Edux-ovet on helppo avata ja sulkea. Valitsitpa minkä tahansa ulko-, parveke- tai väliovimalleistamme. Voit olla tyytyväinen ja varma valinnastasi. Edux-ovi on aina edukseen. Edux, ovi omaan maailmaan.